Morjesta. Täällä ollaan taas telakalla. Jatketaan hommia. Moottorin purku osa 2. Täällä on tänään aika paljon porukkaa täällä telakalla hommissa, kun on hyvä ilma ja porukka nostellut veneitä, niin täällä saattaa olla pientä taustameteliä, mutta ei anneta sen häiritä. Tämän päivän epistolassahan sitten olisi alkaa purkaa tästä imusarja, sitä ennen tosta termostaattikotelo pois. Kuten huomaatte, niin tänne on viime kerralla niin ihan pikkasen roiskahtanut suolavettä ja täällä on jo joka paikassa ruostejäämää, mitä sieltä on tullut sitten sen mukana. Eli nämä merivehkeet kyllä tosi helposti ruostuu sit, jos niikseen tulee tuon meriveden kanssa. Eli aloitetaan tuolla termostaattikotelon ja imusarjan putsaamisella pidemmittä puheitta, tai siis purkamisella. Ja katsotaan sitten, mielenkiintoisintahan meidän on tosiaan nähdä, että mitä sitten kansien alta löytyy, miltä näyttää kannet. Tää parillisten sylinterien puolihan on ollut auki toissa keväänä. Sinne laitettiin silloin pari uutta venttiiliä. Niistä mulla on jonkunlainen arvaus, mutta tosi kiinnostavaa nähdä sitten toi toinen kansi. Puristuspainemmittaus on siellä oli suhtkot ok, mutta sitten kiinnostaa vähän, että miltä meidän sylinterit näyttää. Tai eniten kiinnostaa, miltä sylinterit näyttää, mutta ei kai siinä aletaanpa sitten purkuhommeen. Täältä taas odotettavissa vettä termostaattikotelosta, ei näköjään mopo halunnut sitä avata joka tiukassa. Pitkä pultti taitaa vähän joustaa, niin siitä saattaa johtua tuo. Ja tosiaan tää mun pulttimopokaan ei ole ihan kaikista isoimmasta päästä, mutta tälläpä me yritetään pärjätä sitten. Sitten taas kastellaan mahdollisesti varpaat. Jep. No ei nyt varpaita, mutta ainakin vettä saatiin tässä vähän joka paikkaan nyt sitten taas vaihteeksi. Mut hei, eihän nää muuten olisi vesi- ja merihommia. Se mitä mä teen nyt seuraavaksi, niin mä otan vielä ton virrajakajan pois, koska se on tässä nyt hollilla kätevästi, niin se joutuu kuitenkin, se menee tosta virrajakaja kuitenkin menee tosta läpi tuolta imusarjasta, joten se on pakko ottaa irti ennen kuin me saadaan sitten se imusarja pois, ja muutenkin ehkä kiva, että tää ei ole sitten tässä tiellä. Tämähän on vaan tällä yhdellä säätökautta kiristyspultilla kiinni toi virrajakaja homma, eli nyt kun toi on auki, niin täältä pystyy sitten perusennakkoa säätämään, ja muutenhan tää virrajakaja sitten lähtee tästä ihan vaan nostamalla ylös. Nyt kun sen sanoo, että se lähtee silleen helposti, niin eihän se sitten lähde. Kuinka ollakaan, sitten meillä on vähän vielä tulpanjohtoja täällä kiinni, mitä voisi ottaa sitten kyllä jo poiskin. Mutta muuten, kun ei ole paikallaan noin pakosarjat, niin on muuten kätevästi pääsee tulpanhattuihin ja tulppiin käsiksi. Ja täällä sitten tämmöiset hienot itse tehdyt nippusiteistä noin tällaiset rivikannakkeet sitten noille tulpanjohdoille, niin ai että kun on hienot. No niin. Ja virranjakaja on meillä tässä ja samaten sitten sytytyspuola haluaa tulla tuolta mukana.
Heitetään tää taas tonne sytytysjärjestelmä tuonne uimatasolle. Täältä jos nyt katsotaan, nähdään ensimmäinen paikka tosta. Et siellä on vähän vettä ollut öljyn seassa. Tuommoista vähän kerman näköistä on. Katsotaan, kun päästään syvemmälle, onko sillä ollut jotain vaikutusta nyt, mutta siinä sellainen tilanne. Ja nyt sitten ton imusarjan kimppuun. Kivasti tän tätä vettä sitten on. No, tuolla vielä tommonen kiva herkkupala. Huohottimessa näkyy, että on. Tarkennatko nyt siihen? Kiitos. Noin tuolla niin huohottimessa on kans vähän vesihöyryä ja vettä pyörinyt, että sieltä voi kans jotain päätellä. Tässä jos ehjää konetta purettais, niin tietysti ei pyyhittäisi tai muroitaisi tuo vesi tosta nyt pois, ettei se mene tonne, mutta kun tällä nyt ei ole enää käyttöön, niin me nyt ei siitä suuremmin välitetä. Tässä kohtaa nyt siellä on kaikki pultit omasta mielestäni auki. Ja lähteekö tää sitten helposti vai joudutaanko miten paljon käyttää väkivaltaa tässä irrotuksessa? Mistäs me nyt päästään sitä mojauttamaan? Okei, saat tästä mistään otetta. Se pitäisi saada vähän tuolta jostain reunasta nyt sitten ensin liikahtamaan ne. Hieman työkaluja lisää. No niin, eli tonne vaan nyt sitten isketään vähän talttaa väliin tonne. Yritetään nyt niin, että säilyisi toi tiivistepinta suht ehjänä. Tuolla on vielä jotain mutteria ja prikkaa jostakin remontista jäänyt tänne, tai sitten se on siitä viime kerran purkamisesta, mutta nythän tää alkaa täältä jo lähtee. Ja tämähän on valurautaa. Painaa ihan mukavasti. Yritän tästä saada niin, että tonne vedet saataisiin taas tonne vähän niinku enempi pilssi puolelle suoraan. Jaha. Noniin. Sehän meni hienosti. Meillä on täällä mun kehittynyt LED-valosysteemi, jota jo viimeksi vähän kehuin, niin voin sanoa, että tuolla imusarjalla pahoinpitelemällä saa sen muuten epäkuntoon. Mut joo, nyt sitten päästään tänne jo kattoo, että mitäs täältä löytyy. Täällähän on nyt sitä kuuluisaa maitokahvia, eli vettähän täällä on ollut. Tosin sitten, niin kuin oli tuossa ehkä aikaisemminkin puhe, niin sitä on voinut mennä sieltä silloin sylinterin kautta, kun se pakosarja saatiin vettä täyteen. Ja nyt kun täällä on niin vähän ajettu sen jälkeen, niin se ei ole sitten lähtenyt se vesi sieltä liikenteeseen. Eli se on mahdollista, mutta myös sitten katsotaan noita sylintereitä, että miltä siellä näyttää. Jatketaan siis. Ja nyt sit pitää kirjoittaa noin venttiilikopat. Siinä on varmaan just toi
yksi hylsy, mikä on oikein kokoinen, niin tuolta räikkään sitten jossakin muualla. Onkin näköjään aika löysällä. 3/8 tuumaa. Vai onko? Tai ei. Onko ne sitten kuitenkin 10 milliä? Voisiko olla? 3/8 tuumaa näyttäisi olevan toi, että ei se nyt... No. Oli miten oli. Noin. Tää on nyt sitten tämmönen hieno hylsy kautta hylsysatsi. Tässä on siis tämmönen hylsy, mikä sanoo, että 10 milliä suluissa 3/8 tuumaa, eli ei toimi näihin ainakaan kovin hyvin. No, siitäkään nyt ei olla kovin huolissaan. Se mikä on kiitollista näissä pikkulohkosevypohjaisissa koneissa, että nämä venttiilikopat, niin nämä tiivisteet, näitä voi kivasti aukoa, koska nuo tiivisteet on monikäyttöiset ja helppo sitten, jos tarvii tässä ne varsinaisia hydraulisilla nostajilla, kun tää on, niin ei varsinaista venttiilisäätöä tarvitse tehdä, mutta tarvii tehdä sitten se sellainen venttiilien esijännityksen säätö noista säätömuttereista sitten, ja sitä varten on ihan kätsäät, ne on helppoa avata, mutta ei niitäkään nyt ole sit tarvinnut kovin usein katsella, mutta joku on miettinyt siihen ihan kivan tämmöisen hyvän silikonikumi, mitä liian kumia se tiiviste nyt onkaan. Sitten meillä on tässä toi venttiilikoneisto. Täällähän nyt ei näytä olevan mitään isompia huolenaiheita, eli tässä jos nyt niinku haluaa tietää, että mitä täältä voi katsoa, niin se, että näkyykö nyt edes silmämääräisesti, että joku työntötanko olisi täällä kiero. Nää pyörii täällä ihan suht koht niinku ok, tuolla varmaan venttiili nousemassa, niin se ei pidä sit siinä, mutta tai siis se ei pyöri siinä, mutta nämä mitkä täällä pyörii, niin näyttäisi ainakin olevan ihan suoria. Sitten vaan muttereita irti, ei auta kun suorittaa. Tää siihen sopivan kokoinen avain vaan, niin se on toi, mikä on 16 milliä, eli 5/8 tuumaa, ja sillä lähdetään sitä nyt sitten täältä avaamaan. Sehän ei mahu sitten tosta keinuvipujen välistä, eli meidän täytyy keinuvivut purkaa sitten myös irti, että päästään tässä eteenpäin. Nyt mä teen niin, että otan tosta tommosen yhden venttiilikopan, mihin mä puran noin kaikki venttiilikeinuvivut. Niin. Ja joo, nyt mä kuulen siellä, kun joku siellä alkaa jo kimpoilla, että pitäisi olla noin voimahylsyt, mutta nyt ei oo. Noniin. Sitten kannenpulttien kimppuun. Mä otan niitä nyt tosta ensimmäisen naksun tolla
ihan käsiavaimella auki. Ja senkin takia, että jos nämä kannet nyt tästä olisi käyttöön menossa, niin nämä saadaan nyt tälleen vähän niin kuin hallitussa järjestyksessä ja määrässä nämä käännettyä auki nämä mutterit. Eli täältä ulkokehältä kohti sisuksia auki. Pikkuhiljaa kaikki ja sit vaan mopolla loput. Tai sitten ei vielä. Eli tosiaan tämän puolen kantta ei oo vielä mun aikana purettu auki, en tiedä onko ollenkaan, mutta nyt se alkaa selvitä, että mitä siellä sitten on. Tuo ei mahdu tuolta nurkasta ilman jatkoa. Vielä kiristää. Sen verta. Toi oli kans aika tiukko vielä. Tossa näette muuten toi kansipultti menee tonne vesitilaan, eli silloin kun ne kiristetään, niin sinne tulee tiivistemateriaali sinne väliin, eli semmonen tiivistemöniä kierteisiin. Hyvä tietää. Sitten mä sanoisin, että tähän mä otan tän toisen venttiilikopan sit näille kannenpulteille. Pysyy vehkeet jotenkin järjestyksessä. Tässä nyt ihmeitä on, täällä on vaan nämä reunapultit vähän lyhyemmät, keskellä pidemmät ja sitten nämä lyhyet täällä sivussa reunassa, mitkä on tässä niinku venttiilikopan ulkopuolella, ja sieltähän nyt vettä sitten tulee ihan valtoimenaan, kuten huomataan, mutta se oli siis ihan tarkoituksenmukaista. No, mites sitten arvauksia? Lähteekö kansi jotenkin helposti tästä irtoamaan? Olis meillä kaikki pultit varmasti irti. Itse asiassa voitaisiin täältä muuten ottaa vielä noin tönärit, eli siis työntötangot pois ennen kuin nämä otetaan kaikki irti. Amerikkalaista huipputeknologiaa. Työtötankomoottori. Vielä varmistan, että täällä varmasti kaikki pultit on irti, kun ennen kuin alan lyömään tonne mitään väliin. Niin
Ei siinä nyt mitään näy. En tosta. Sehän lähti sieltä irtoamaan ja tässä tehdään. Otetaan se tohon moottorin päälle sitten se kansi ihmeteltäväksi, niin saadaan heti tuoreeltaan vähän kurkata, että miltä siellä näyttää. Taas mukavaa, kun on valurautaosia ja mukavaa, kun on vettä. Kannen tiiviste vähän nyt sitten siellä vastustelee ja otetaan se siitä ihan aikana pois ja siirrytään tutkimaan. Eli nythän täällä nähdään sitten sellaista, että näissä palotiloissahan ei ainakaan näytä olevan hirveästi mitään nyt ruostetta tai silleen huolestuttavaa. Sitten kun katsellaan vähän tänne, niin täällä on kaikkea kivaa tämmöstä mönjää sitten estämässä muun muassa jäähdytysveden kiertoa. Hyvän näköistä namia. Mutta ei täällä nyt näissä kansissa mun mielestä mitään hälyttävää näy noin niin kuin kaiken kaikkiaan. Aika siistin näköistä. Mites sitten sylinterit? Siellä on nyt sitä vettä tietysti, kun mä sinne sitä vettä äsken kaadoin, mutta nopealla vilkaisulla me vielä tässä kohta pyöräytetään tätä, kun saadaan toi toinen kansi irti, niin ei täällä niinku tälleen sormella kun kokeilee täältä, niin ei täällä mitään sellaista niinku rappua tai sellaista ole, että ihan hyvännäköiset nämä pytyt on. Nyt tietysti sit kiinnostaa se, että mahtaisiko siellä joku olla vähän niinku halki tai muuta, mutta tollaset pikku tulpanomaiset asiat täällä vähän tietysti näissä reijissä saattaa vähän asiaa siellä heikentää. Siirrytään ottaa toinen kansi irti ja katsotaan sinne sitten seuraavaksi. Lähetän tän tonne uimatasolle tämänkin. Ja nyt sitten sama homma tonne toiselle kannelle. Katsotaan lähtisikö nää suoraan tuolla mopolla. Ei. Suht samassa tiukkuudessa, että varmaan kun on ihan ohjeiden mukaan momenttiin laitettu, niin pitäisi ollakin ihan samantuntuiset nää purkaessa. Ne oli siinä. Ja taas vettä saadaan täältä varpaille. Noin. Aika nätisti lähti. Nätistihän se sieltä lähti. Ja tuoreeltaan katsotaan. Eli täällähän nähdään nyt sitä vaikutusta, kun meillä oli sitä vettä siellä 8 ja 6 pytyssä, niin on ihan selkeästi tuo ruoste näkyy tossa. On vaikuttanut ja sitä on ollut siellä kyllä jonkun aikaakin sitten
tullut sieltä pakosarjasta, eli voi olla, että se ei siinä pakosarja edes siinä kuumenemishommassa silloin mennytkään ihan täysin vielä pelkästään. Täällä näkyy nyt, kun täältä on putsattu silloin tämän kannen auki ollessa nuo vesikanavat, niin täällä ei ole sitä niin paljon sitä sellaista mönjää, paitsi noissa nyt vähän on kertynyt sitten jo. Mutta sinänsä näyttäisi olevan suht ehjää. Täällä kattelen noita venttiililautasia. Kyllä nekin nyt suht koht ehjän näköisiä on, että ne ei ole silleen ottanut ihan älytöntä kuumuutta, koska semmoinen efekti, että jos täällä hirveästi käy lämpöisenä, niin voi olla tuo imusarjan tai imuventtiililautanen alkaa niin vähän muuttaa reunoilta muotoa, mutta kyllä näissä näyttää olevan ihan ok. Sitten pyöräytetään vähän konetta. Lähetän tän kanssa tonne uimatasolle. Pyöräytetään sitten vähän konetta, saadaan vettä tosta pois ja katsellaan vähän miltä ne meidän sylinterit näyttää nyt molemmilla puolilla. Ei paina paljon. No niin. Ja. Taas tuo tosta pois edestä. Tuonne ja testaa meidän termostaattikotello. No niin, ja vettä taas lisää. Vähän pois tieltä. Mikäs meillä on nyt oikein koko tuohon kampiakseli pulttiin? Se taitaa olla just tuo, mikä meillä oli täällä käytössä. Saadaan nuo isommat vedet nyt tosta ensin pois. Tosta sylinteristä. Noin. Ja sitten jätetään nää semmoiseen asentoon, että etenkin nuo viimeiset sylinterit, missä oli sitä vettä, niin ne kiinnostaa vähän missä kunnossa ne on. Mä esitin paperia, jos mä saisin jostain se vielä viimeiset kuivattua. No niin. Nyt niitä on vähän pyyhkästy ja mä otan tosta nyt sitten puhelimesta ainakin taskulampun vähän avuksi. Ja katsotaan nyt täältä. Meillä on ykkössylinteri täällä nyt auki ja nopeasti katsottuna onks tuolla jotain tässä alareunassa. Ei se ehkä oikein niinku halkeama ainakaan oo. Nyt nopeasti kun katsotaan ne, ainakaan niin kuin näissä nyt alhaalla olevissa sylintereissä, niin niissä on ihan suht siisti toi pinta, ei niissä ainakaan mitään halkeamia ole tonne vesitilaan. Mä pyöräytän sitä taas vähän ja katsotaan, jos sitten noissa muissa pytyissä olisi jotain sellaista sen suuntaista. No.
Täältä jos katsotaan, niin ei täällä niinku mitään ihmeempiä näy. Täällä ei niinku sormella tunnu mitään jälkeen noissa. Eikä näy mitään, että kyllä tää niinku sen puoleen mun mielestä on olisi vielä ihan suht soiva kone, mutta tosiaan niinku todettiin, niin täältä alkaa tää lohko nyt halkee ja vesi tulee sitten läpi tossa. Tossa on se, no täällä tossa näkyy se halkeama ihan tommonen viilto, niin sieltä sitä vettä nyt puskee ja se kun on ruosteen takia, niin se on kyllä sitten, ei sitä ainakaan korjata kannata enää. Tämmönen jakso tällä kertaa. Sylinterin kannet tulee myyntiin. Katon niille jonkun sopivan hinnan ja jos tää nyt joku muu osa varsin kiinnostaa, niin laittakaa kyselyä tulemaan. Eli nyt tämmönen vähän lyhyempi video välillä onneksi. Luoja kiitos ja seuraava homma meillä onkin, että me nostetaan toi kone täältä pois. Sieltä on jo itse asiassa lähti mopolla ampumalla nää etupuolen nää moottorikannakkeitten mutterit ja sitten siellä on vielä takana toiset tuolla noista se lähtee sitten purkautumaan molemmilta puolilta ja saadaan sitten tämä murheenkryyni nostettua täältä pois. Mä luulen, että nyt kun mulla on täällä näitä tällaisia, niin todennäköisesti laitan tänne sitten jotkut nostokoukut, mistä saa sitten näppärästi nostettua sen tuolta ylös. Ainakin nyt tää mahtuu tästä luukusta meinaan. On sopivan pieni. Tää on vielä semmonen, että nythän mä tästä koneesta otan nyt sit itse tän kytkin kopan tai tän vauhtipyörän kopan tai vetolevyn kopan itselleni, koska nyt kun mä sovitan osia tänne edelleen tohon samaan vetokilpeen, niin mähän tarviin sitten ne siihen vaihtaa siihen Volvo Pentaan. Täältä sitten moro ja muistakaa tilata kanavaa, jos kiinnostaa ja lisää videoita taas tulossa. Ciao. Ja palataanpa hetkeksi sitten vielä tänne moottoritilaan. Sen jälkeen kun mä tuossa sanoin teille heipat, niin vähän purkaili täällä kaikkia, siistin tätä konehuonetta ja vähän siirsin noita johtoja sivuun tätä koneen poisnostoa varten ja irrotin tuolta noin. Löysin nuo mutterit ja kaikki sellaiset valmistelin. Ja sitten mä tossa vielä katoin näitä sylinterejä ja huomasin täältä nimenomaan tästä 8. sylinteristä tämmöisen asian. Jos tuolla näkyy, näytän tosta vielä sormella. Sori, vähän heiluu. Mutta tää on sellainen jälki, joka ihan tuntuu sormeen tai kynteen täällä selkeästi. Ja se on nimittäin halkeama nimenomaan sylinteristä tuonne vesitilaan. Ja mä luulisin, että tässä on nyt se meidän perimmäinen vika, minkä takia täällä on öljyt ja vedet sekaisin. Eli kyllä tää on ihan selkeä juttu. Ja näkisin niin, että tässä ollaan hyvin oikealla jäljellä, että me tätä konetta ollaan nyt sitten seuraavaksi vaihtamassa. Hyvä, jatketaanpa tästä.